Niko Ranta-aho tuomittiin käräjäoikeudessa katiskavyyhdissä törkeistä huumerikoksista yhteensä 13 vuoden maksimirangaistukseen. Katiska 1 jutun tuomio hovioikeudesta annetaan ensi keväänä ja katiska 2 jutun hovioikeuskäsittely alkaa ennen ensi kesää. Nyt Ranta-aho istuu tuomiotaan Riihimäen vankilassa jengiosastolla. Tuo olihan tosi raskas toi ykkösen hovioikeuden käsittely, että se kesti niin pitkään puoli vuotta ja me olin 84 vuorokautta matkasellissä ja 24 kertaa vedin edes takas Vantaan Riihimäki pätkää, että mä puolen vuoteen reenannut ja nyt hyvillä fiiliksillä se on ohi ja katiska kakkosen mä otin sen tuomio alas ja musta tuli siltä osin vankeusvankia muutenkin pari viikkoa sitten toisella osastolla. Eli tyydyit siihen katiska kakkosessa saamaasi 2 vuoteen. Syyttäjät haluaa edelleen hovioikeudessa, että siitäkin maksimirangaistus 13, eli se tietäisi sitten kaikkinensa yli 20 vuoden vankeustuomiota. Niin, totta kai kaikkeahan syyttäjä voi haluta, mutta ei kai se oikein lain puitteissa ole mahdollista, että mä oon aika turvallisin mielisen kannalta. Että. Niin sua ei jännitä se, että voisi tulla jopa yli 20 vuotta, 24 vuotta yhteensä? En mä näe sitä, ja jos päätös, että korkein oikeus niin tekisi, niin sitten mä menen tietenkin eittiin ja mä väitän, että se kaatuu siihen. Että ei 24 vuoden huumausainetuomioita Suomessa tai Euroopassa, niin ei se ole mahdollista antaa. Että tietyt rajat niihinkin on vedetty kuitenkin ihan Euroopan sisälläkin. Käräjäoikeus hyvin perusteli, että minkä takia mulle ei voisi antaa. Että tilanne olisi ollut eri, että jos mulla olisi tullut se ykkösen tuomio ja mä olisin ollut espanjaisen, kun olisi tullut Suomeen ja poliisi olisi jättänyt mut sinne ja mä olisin tehnyt sitten uusia rikoksia. Niin sittenhän se olisi mennyt ihan, konkurssi olisi loppunut ja sitten olisi voinut tulla se 24 vuotta. Että tällä pohjalla, mikä se on, niin ei, kyllä mä nukun ihan yöni hyvin ja 13 vuotta maksimi Suomessa rangaistus huumausaineista ja ensikertalaisena puolikkaalla 6,5 vuotta ja 3 vuotta takana, että 3,5 vuotta jäljellä. Kun siitä katiska ykkösen tutkintavankeudesta silloin vapaudut ja sitten tosiaan tuossa katiska kakkosenkin tuomion mukaan, teit kuitenkin sitten heti uusia rikoksia sen jälkeen, niin miksi sä teit? Mun ja mun puolustuksen näkemys on se, että ne on samoja rikoksia, että samat toimijat, siinä oli jäänyt huumeet, mitä ei ollut toimitettu ja sitten mä hoidin ne Suomeen, että Mutta minkä takia tein ja mitä tein, että kyllä mä oon niin kuin aikaisemmin sanonutkin, että parempi jos sä vedät 11 kuukauden eristämisen jälkeen ja sut heitään tuohon pihalle, niin aika pihalla sitä on ja mullakin lähti aika nopeasti se päihteiden täytenä elämä rullaa ja tuli sitten päihteet ja toi oma kuvio siihen vähän semmoinen niin kuin hälläväliä, me ei niin kuin tietää, että on tulossa pitkä tuomio ja elät päivä kerralla ja yrität ottaa kaikki kokemukset, mitä tuolla välillä on mahdollista ja että jaksaa sitten pitkän tuomio istua. Että. Miksi sä päätit siinä kohtaa jatkaa rikoksia nimenomaan? Niin, eikö rikoksia aina tehdä taloudellisista syistä, että ainakin omalta kannalta. Ja... Kadut sä sitä? No joo, kyllä mä jollain tavalla totta kai kadun tätä kaikkea, että niin kuin ehkä sitä on nyt ollut aikaa miettiä, mutta kyllä mä silti olen sitä mieltä, että teki mulle ihan hyvää, että tässä on paljon joutunut käymään itsensä kanssa asioita läpi ja omia arvomaailmoja ja kaikkea käymään läpi, että kyllä mä koen, että tämä tekee mulle hyvää, niin kuin ottaa pikkupreikki, päässyt päihteestä eroon, mulla on kuitenkin ollut vahva päihdeongelma. Mutta niin, nyt tätä maksetaan sitä hintaa sit siitä, että 11 kuukautta olet kellarissa, että mun olosuhteet sen 11 kuukauden eristämisessä niin oikeasti on verrattavissa. Mä olin 230 päivää Pasilan poliisivankilassa. Ja onko laki nyt, että saa olla 7 päivää? Tietyistä syistä, koska ne olosuhteet on niin heikot. Mä olin 230 päivää siellä ja yhteensä 11 kuukautta sä kävelet yksäkkiä median eteen, niin en mä tottunut silloin oleen, en mä ollut julkisuuden henkilö. Et mulle ei ikinä annettu vaihtoehto, että haluuks mä olla julkisuuden henkilö ja haluuks mä puhua mun rikoksista ja tuodaanko niitä esille. Et mä olin eristettynä ja musta tehtiin julkisuuden henkilö mun rikosten takia ja musta oli satoja otsikoita, mä oon eristettynä, mä en pysty kommentoimaan niihin. Niin, ehkä se ajatusmaailma oli tietynlainen sitten, kun sieltä oikeasti pääsi. Että tuommoisista olosuhteista, kun ihmisiä vapautetaan tonne, niin kyllä se tulevaisuuden niin kuin näkymä niin on se heikko. Ranta-aho on nyt ollut vangittuna yli 3 vuotta, josta 1,5 vuotta eristettynä. Hän on lusinut poliisivankiloiden lisäksi Vantaan, Jokelan, Mikkelin ja Riihimäen vankiloissa. Ranta-aho vietti matkasellissä kaiken kaikkiaan 84 vuorokautta, josta hän on jättänyt kantelun eduskunnan oikeusasiamiehelle. Oikeusasiamies on aiemmin linjannut, että matkasellissä saisi viettää korkeintaan 10 vuorokautta.
Nyt Ranta-Aho on vankeusvanki ja toivoo pääsevänsä päihdekuntoutukseen ja opiskelemaan kunnolla. Nyt nähdään, että kuntouttaako ne. Esimerkiksi tähän mennessä niin mä oon 3 vuotta maannut. Mut on hyväksytty 3 eri päihdekuntoutukseen. Joka kerta arviointikeskusta ja turvapuoli hylkää sen. Että mä en pääse sinne mun vaaraksi muille. Nyt mut siirrettiin tuohon tehostetun valvonnan osastolle, mihin pitkälti jengiläisiä pistetään. Ja nyt mä oon siellä. Onhan nuo olosuhteet, että hän sä tuo pysty tekemään mitään. Että mitä me nyt reenataan sitten jätkien kanssa ulkona ja tehdään safkat. Että siinä on sun päiväohjelma. Ja 19 tuntia sellissä. Koko ajan tuntuu, että mua enemmänkin niin kuin yhteiskuntakelpoisuuteen niin kuin ihan toiseen suuntaan menossa. Että katsotaan nyt, mitä tämä loppu sitten on. Että ottaako jossain kohtaa sitten kopia. Ja ruvetaan keskittyä munkin kohdalla siihen kuntouttamiseen ja siihen, että oikeasti mä 3,5 vuoden päästä vapaudun. Että miksi sä oot vaaraksi muille? Miksi on näin katsottu? Mä en tiedä, että mut on Jokelan vankilasta silloin arviointikeskuksen lauseella, että mä oon vaaraksi muille vangeille ja vankilan turvallisuudelle siirretty Riihimäen vankilaan ja todettu vielä, että se on välttämätön siirto. Ja itse asiassa samana päivänä, kun mä lähdin sieltä, niin vankia on kirjannut rangaistuksen suunnitelmaan, että Ranta on hyvä käytöksinä ja käyttäytyy hyvin muita vankeja sekä henkilökuntaa kohtaan. Mä en tiedä ja nyt tämä jengiosastolle siirtäminenkin, niin se tapahtui viranomaislausuntojen perusteella. Sut on katsottu järjestäytyneen rikollisuuden henkilöksi, ootko sitä? Siitä mä oon hovioikeuden pelkät 5,5 vuotta pitänyt sitä saarna-asiaa. Sulla ei ole mitään jengiyhteyksiä, et pidä jengi ihmisiin yhteyttä. Toki ne on täällä samassa vankilassa nämä jengiläisetkin tai moni jengiläiset. Niin, on tällä hetkellä niiden kanssa samalla osastolla, mutta siis silloin kun mä oon vankilaan tullut ja Jokelas aloittanut niin kuin normiali muiden ihmisten kanssa olon, kun mä olin 1,5 vuotta eristettynä, että silloin mä en soittanut porukoille, että ei ollut kehenkään yhteydenpitoa, niin silloin mulla on tolkutettu, että just kun aikaisemminhan on todettu, että mulla on niin kuin tuttavia tietyissä kerhoissa ja maailmalla ja Suomessa ja näin, että elä on niihin yhteydessä ja sitä tolkutettu. Ja mä oon 1,5 vuotta tehnyt sen, että mä en ole ollut yhteydessä aikaisempiin tuttavuuksiin, ketkä on kuulunut järjestäytyneeseen rikollisuuteen. Ja nyt sitten kuitenkin heitetään tuohon jengiosastolle jengiläisten kanssa. Ranta-Aho sanoo nyt katuvansa rikoksiaan. Hän kertoo ryhtyneensä huumerikoksiin rikastumisen toivossa, mutta ei toimisi enää samoin. Rikoksia hän ei aio enää vapauduttuaan jatkaa. Kyllä mun lähtökohta on se, että mä en rikoksia tee ja enkä myöskään käytä huumeita. Että siinä on mulla niin kuin kaksi selvää asiaa, minkä eteen mä oon yrittänyt täällä työskennellä ja työskentelen koko ajan. Että sillä pohjalla lähettää mulla normaali töitä, että mä teen kuitenkin täältä niin paljon kuin mä pystyn ja koko ajan mulla on espanjalaista liiketoimintaa menossa ja niiden pariin mä sitten palaan. Ja vankilassahan mä en ole mitään huumeita käyttänyt enkä tule käyttää, eikä se ole niin kuin se, minkä takia mä haluan hoitaa mun päihdeongelmaa, ettei mä vetäisi linnaskamaa. Mutta sitten taas kun mä menen siviiliin ja ootkin vapaa mies ja joka paikassa on niin kuin kissaristiäistä ja juhlaa, niin sitten se on niin kuin ehkä se mun mihin mä yritän rakentaa tätä. Täällä käytettyä aikaa käyttää hyödyksi ja yrittää kehittää itseäni, että sitten kun se päivä tulee, että noi portit aukeaa, niin ettei sitten lähde niin sanotusti mopokäsistä taas. Että kokainiahan on mun pääpäihde ja oli kuitenkin jossain kohtaa, että mä käytin päivittäin kokainia. Riselläkin on hieno linja, että rikoksettoman elämän oppipolku, niin en mä kyllä rikoksetonta elämää täällä ole oppinut, eikä ole minkäännäköistä niin kuin ehkä tukea annettu sillä lailla. Totta kai mä käyn itse psykologilla ja mulla päihdeohjaajan 65 yksilökeskustelu ja mä oon käynyt kaikki kurssit, mitä voi käydä. Ei ole tarjolla enää. Nyt kun tutkintavankeus on ohi, Ranta-Aholle tehdään rangaistusajan suunnitelma vankeuden ajalle. Sellissä hän tekee merkonomin opintoja, suunnittelee tulevaisuuttaan ja tekee töitä kirjoituskoneella. Kun sä oot jengiosastolla, niin kerro lyhyesti yksi niin kuin peruspäivä. Millä tavalla se menee, kun sä aamulla heräät? Niin se päiväohjelma noin niin kuin tiivistetysti. 7.30 auki. No nyt kun pääsin taas reenaan, mä oon pari viikkoa ollut, niin meidän aamuaerobisen meillä on sellainen, me ei siis päästä vankilan mihinkä tiloihin. Meidät ollaan täysin eristetty muusta vankilasta, eli me ei päästä vankilan kuntosalille. Ei palloiluhalleihin, ei mihinkään. Ja meillä on salilla semmoisessa yhteen selliin tehty soutulaite, fillari, ylätali, alatali ja sitten toi jalka ojennukset pystyy tekemään siinä. Mä venän siinä aamuaerobiseen, sitten syödään aamupala, kokkaillaan peruspäivän ruuat, mä en syö talon ruokia ollenkaan. Sitten mitä mä soittelen faijalle ja siskolle ja parille friendille ja 11 kiinni,
auetaan 15-15, puoli tuntia auki ja sitten lähdetään tunniksi ulos ja sitten takaisin selliin ja päivä on siinä. Eli molemmat menee illalla ovi kiinni? No nythän me tullaan tällä järjestyksellä, me tullaan yllättävän myöhään ulkoa, että 16.45, mutta siis meillä on 4 tuntia päivässä ovi auki. Aika askeettista elämää se on ja nyt vielä kun näin vei noi omat vaatteekin pois, että ei näytetä jengin värejä, että se on niinku se ongelma, että minkä takia meillä ei saa olla vaatteita. Että ihan niinku 10 jätkää, jos meillä on osastolla, niin eiköhän me nyt tiedetä, jos joku johonkin jengiin kuuluu keskenämme. Ja me ollaan muusta talosta eristettyjä. Ranta-Aho kritisoi sitä, miten vähän tehostetun valvonnan osaston vangeille tarjotaan kuntoutusta tai ohjelmaa. Ykköstavoitehan on estää rikos. Sehän on niinku, mitä niinku oikeusasiamieskin on tuonut, että et jengiläisille, miten Risen pitäisi toimia, niin okei, että estää niinku se, että niinku rikoksettomaan elämään niinku tarkkailla, ettei tehdä rikosta enää. Mutta myös on heille velvollista kuntouttaa heitä. Et nythän unohdetaan se kuntouttaminen täysin. Et nyt lyödään tehostetun valvonnan osastolle minimaaliset mahdollisuudet tehdä mitään. Varmasti kuunnellaan puhelut ja ollaan tyytyväisiä. No se ehkä joskus myöhemmin sitten tulee kuitenkin se niin sanotusti paska vyöryy, kun jätkiä pidetään tuollaisissa oloissa ja ei anneta minkäännäköistä mahdollisuutta niin kuntouttaa itsensä. Että varsinkin kun se on Suomen lakiin, se on siis Suomen laissa on, että vankia pitää kuntouttaa, niin miten se vaan niin kuin voidaan unohtaa. Ja mä en ole ainoa ihminen täällä ja mä oon näyttänyt vielä, että mua niin kuin omalla käytöksellä, omalla toiminnalla, omalla yhteydenpidolla, kaikella. Mutta en mä sitä katkeroidu, mutta kyllä mun mielestä on asia, mistä kuuluu keskustella. Ranta-Aho pärjää hyvin jengiosastolla. Hän tulee toimeen muiden vankien kanssa ja on saanut istua tuomiotaan rauhassa. Yksi mun mielestä rauhallisimpia osastoja, missä mä oon ollut, että niin sanotusti enemmän ehkä tekijämiehiä ja joku on vähän iäkkäämpiä ja vähän rauhallisempia, niin meillä on siinä hyvä porukka. Reenataan kimpassa ja tehdään safkat ja siinä on hyvä yhteishenki. Että samoin kuin tuossa meillä oli tutkijarosastolla, siinä oli 16 jätkää, että siinä oli vähän enemmän porukkaa ja vähän enemmän tietenkin meteliä ja jaksonia, mutta ei kyllä mulla riihimäisessä, kun mä oon ollut, niin kyllä mä oon ollut tosi tyytyväinen muihin vankeihin ja noihin osastoporukkaan, että tullut hyvin toimeen. Ranta-Aho kiistää olevansa tekemisissä enää aiempien rikollistovereidensa kanssa. Yhteyttä hän pitää vain perheeseensä ja nuoruuden aikaisiin ystäviin. Hänen siskonsa tuomittiin katiskavyyhdissä törkeästä rahanpesusta, mutta Niko uskoo siskon tuomion kaatuvan hovissa. Perhe on pysynyt miehen rinnalla rikoksista huolimatta. Mielestäni meillä on tällä hetkellä vahvemmat ja tiivimmät välit, mitä on ollut aikaisemmin. Ja totta kai mä pidän siitä huolta ja mä oon joka päivä yhteydessä perheeseen. No, mitä mieltä ne on? Eihän nyt hyvää. Ei tietenkään, mutta ei ne ole mua hylännyt. Mä oon kiitollinen siitä, että mulla on edelleen mun perheen tuki ja luottamus. Ja totta kai nyt ne sitten myös haluaa näyttää, kun mä vapaudun. Että ei se mene niin, että mä sanon, pääsen tuosta ulos, että paijakin joutuu ne hoitaan kaikki hommat, mitkä on vähän niin kuin mun hartioille pistetty ja ne on ollut mun juttuja, mitkä mun on pitänyt hoitaa, niin nyt se joutuu niitä tekemään. Että eihän se mene sillä, että mä pääsen 26 heinäkuussa pihalle, että joo, no mä juhlin tämän kesän nyt tässä, että katsellaan niitä hommia sitten. Että kyllä se on sitten niin kuin ihan, mä palaan takaisin saman tien hommiin ja mutta ehkä mitä ne niin kuin toivoo ja varmaan sisimmässä niin kuin haluaisi, että mä en käyttäisi huumeita ja enkä tekisi rikoksia. Että. Ranta-Aho kertoo yllättyneensä massiivisesta julkisuudesta, joka syntyi katiskavyyhtien myötä. Hänestä tuli yhtäkkiä julkis, josta on kirjoitettu satoja tai jopa tuhansia otsikoita. Itse hän ei läheskään kaikkia juttuja ole lukenut. No, luojan kiitos, mä oon silloin eristettynä, että mä en kaikki juttuja pystynyt lukemaan. Mutta totta kai mä koen myös vastuuta siinä, että nyt mä oon julkisuuden henkilö ja mä koen, että mun pitää kantaa myös näyttää myös, että niin kuin mä oon vanki ja rikollinen, niin on näyttää, että mä pystyn myös moneen muuhun ja tehdä oikeita valintoja ja toivottavasti olla jollekin esimerkki niin kuin hyvässä, että just vaikka niin kuin muuttaa omaa elämäänsä ja muuttaa suhtautumista päihteisiin ja pystyy lopettamaan rikollinen kierre ja jos täältä katkeroituu ja ajetaan kauas yhteiskunnasta ja
sit oot siihen katkeroidut. Okei, en mä anna kenenkään muun ihmisen päättää mun tulevaisuuttani. Et jos sä katkeroidut johonkin virkamieheen, kuka tekee sun vaikka tästä vankilapulusta helvettiä ja tekee tosi vaikea, niin sä katkeroidut, niin en mä anna kellekään sitä nautinta, että mä pilaan mun oman elämäni, vaikka jatkamalla rikoksia ja tulemalla uudestaan 13 vuoden kakulle, mistä mä istun lähes tulkoon 9 vuotta. Niin en mä anna kellekään sitä nautintoa. Et mä elän omaa elämääni ja itselleni ja mä oon tehnyt mun valinnat ja päätökset ja mä työskentelen kovasti sitä eteen, että mua ei enää nämä laitokset kutsu takaisin. Että. Rikollisilta on tullut paljon kritiikkiä muun muassa tästä Anom-operaatiosta, eli tämä FBIin puhelinansa, jonka johdosta sitten ympäri maailmaa jäi käytännössä isoja liikoja kiinni. Sun jutussa oli tämä SkyCC ja nyt tosiaan tämä Anom, niin mitä sä näistä puhelinansoista ja ylipäänsä Anomista mietit, ja oletko kuullut, että siitä täällä on paljon puhuttu? Joo, Anomissahan tuossa oli varmaan 10 jätkää mun kanssa tuossa tutkariosastolla täällä Riihimäessä, ja sehän on niin kuin mun mielestä tosi vähän siinä on keskusteltu, että nehän on laittomasti hankittu. Se koko operaatio on ollut laito, jenkit ei ole suostunut ottaa niitä oikeudessa käsiteltäväksi, ja nyt on Ranska, ja oliko Italia korkein oikeus kaatanut ne, ja kyllä, no Suomi on Suomi, mutta kyllä noi pitäisi oikeasti kaatua, varsinkin ne tilanteet, missä ei ole huumeita löydetty, ei rahaa, vaan mennään jollain viestillä, ja mikä on laittomasti hankittu. Ei ole tavallaan sitä keskustelua ollut siitä, että voidaanko hyödyntää niitä tietoja, mitä sieltä FBIin kautta käytännössä on tullut. Niin, että kyllä mä oon sitä mieltä, että jos nyt laittomasti on hankittu ja suurin osa muistamaista, että Suomi ja Ruotsi on nyt sitten nämä kysymysmerkkimaat, että miten ne toimii, mutta pitkälti noin muut maathan on kaatanut ne, että ilmoittanut, että ei, niitä ei käytetä, että ne on laittomasti hankittu. No sitäkin on paljon pohdittu, että siirtyykö, sutkin on huumejutusta tuomittu, siirrytäänkö tässä huumebisneksessä siihen, että kasvatusten tavataan jossain tuolla pimeällä kujilla, kun nyt poliisi on pystynyt kaikki murtaan nämä salaiseksi luulut erinäiset alustat, niin miten sä luulet, että mihin rikolliset nyt sitten menee tuossa huumebisneksessä? Mihinkään ei voi luottaa enää. Mihinkään ei voi luottaa. Ja totta kai tietokoneet on sitten se seuraava aste ja ne on vaikeammin päästävissä, mutta jos itse tekisin joskus tulevaisuudessa, niin kyllä se melkein on keskustelu pimeällä kujalla on se oikea, että onhan toi vaikeasti. Mutta olet vakuuttanut sen, että lähde enää semmoisen. Mä oon vakuuttanut siihen, että se on mun osalta näet on takana ja tehdään muuta tulevaisuudessa. Ja. Ranta-Aho yrittää vankeusaikanaan keskittyä hyviin asioihin, vaikka valitettavaakin olisi. Hän ei kuitenkaan halua katkeroitua, joten hän yrittää keskittää ajatuksensa myönteisiin mietteisiin tulevaisuudesta. Se elämä, mitä mä tulevaisuudessa haluan elää, niin se ei ole samanlaista, mitä mä oon elänyt aikaisemmin. Että se vaatii sitten vähän erilaisia ihmisiä ympärille. Ja totta kai mulla on haaveissa on haaveilen perheestä ja tulevaisuudessa. Ja olisi perhe ja lapsia ja hyvä elämä. Että se on ehkä mun se tavoite ja siihen tavoitteeseen ei rikokset ei sovi.